vähän lumisempia olosuhteita tänään. Kyydissä on 14 tonnia mursketta, eli auto painaa 28 tonnia. Vähän kaposet polut täällä, mutta eiköhän tästä selvitä. Napataan tosta teliltä paino pois. Laitetaan tasauspyörästölukko päälle. Sitten lähdetään kiipeämään. Mä tuohon vähän ripottelin mursketta, kun oli niin liukasta. Ensimmäiset 15 kuormaa mä olen peruuttanut tänne, että mä nyt on jo ihan lasten leikkiä tämä. Mäntyä täytyy tossa sisäkurvissa vähän katsoa, ettei nappaa kiinni, kun se jää tohon aika lähelle. Täällähän Hessu ja Arska jo odotteleekin. Kippaillaan tohon lisää ja ruvetaan levittämään.